Vittu, mä haluun kahvia. Se olisi taas Helsingin reissukuulema tässä kohta puoli. Siellä on pieni tilkka pohjalla, mutta olkoon. Ei haittaa meitä. Hesaan pitäisi lähteä taas. Tosin joskin vasta ensi viikolla, mutta... Kyllähän tässä nyt vientiä tuntuu olevan, mutta... Eiköhän tää tästä rauhoitu. Ei jos muuten pitkäaikaisiin jouluunkaan ja... Jouluaaton lähetyshän tulee Kouvostoliitosta, liikkuvasta studiosta. Että... Onhan meillä tässä nytten systeemi, että toivottavasti saadaan runsaasti viinaa sinne jouluaatoksi. Se on mukava sitten siinä tissutella silleen pikkuhiljaa aina. Se meni jo se pizzan pala, saatana. Toi tonne. Minkäs takia tää muuten ei... Pysy suorassa tää kamera. Noin, otetaan tosta. 1, 2, 3, 4. Noin. Ja siihen päälle. Mun pitää varmaan... Nyt se tippuu siihen. Mun pitää varmaan lähteä esittelemään teille tää. Tähän pitäisi tehdä vähän tälleen tilaa. Milläs nyt pääs? Tänne näin. Meillä on nimittäin täällä tällainen piste. Oliko se nyt toi nappula? Oli. Meillä on tällainen pikku piste tullut tänne. Tänne näin. Nää pitäis kaikki järjestellä. Siihen mä tahtoisin pöytän. Miksi ei muuten lähde päälle? Tai lähtee näin. Lähteehän sieltä vakaa kuin kallio. Pitäis perustaa muuten johonkin semmonen kone. Johonkin semmoinen kone, millä pystyy sitten tekemään näitä tällaisia. Voisin perustaa tähän saatana sellaisen pisteen. Mun pitäisi nimittäin keksiä jonnekin näitä muisteja laittaa. Tää on nurkasta saatana tää. Mikäköhän näitä nyt oikein perustaisi? Nää olisi kyllä hyvä perustaa yhteen saatanan paikkaan kaikki. Pitäisikö ne laittaa nyt sit vaan tonne? Mahtuuko ne ole siinä tässä näin? Mitenköhän se nyt laittaisi? Tosta lähtee... Kyllä toi kävelemään. Oi ja... Katsotaas onks täällä tapahtunut missään mitään. Tänne ei oo edes laitettu tunnareita, mutta... Ehkä se on toikin kone. Vittu noitte hiirien takia, niin voiks mä laittaa koneet? Mulla on koneet maassa, niin menee ne nakertaa noit vittu PC:n johtoja. Toivottavasti ei mene. Ei vittu kun... Ramasee. Katotaas mitä täällä tapahtuu. Täällä on tää mun pullon palautusvideokin. Se olis tän päivän ohjelmassa pullon palautus. Toimii noin hienosti täällä tässä koneessa. Huomatkaa, että tää ei edes kauheesti välky. Että tää nyt vaan vähän tällaista pientä raitaa tässä tekee, mutta... Mä en tiedä, mitä mä rupeisin tekemään näille monitoreille. Tääkin tässä vie vitusti pöytätilaa, mutta siinä on tosi hyvä kuva. Tässä ei ole mitään vikaa tässä monitorissa. Taidan pitää sen tossa noin. Mun pitäis ruveta verhoja laittelee tonne kämppää ja... Tähän voisi tehdä semmosen...
Mun tarvitsis kurkkupurkkeja muuten jostain kaupasta käydä etsimässä, nimittäin noi kurkkupurkit. Siis semmoset saatanan kurkkupurkit, mitkä voi heittää roskia, niin ne olisi ihan jees. Niihin saa niin monta erilaista juttua laitettua. Katsotaan. Mun pitäis tähän melkein joku Skype-kone. Skype-kone pitäis tehdä, että mistä pystyis puhumaan videopuheluita tarvittaessa. Joko meillä kohta alkaa kahvi. Kattokaas, kun on ikävästi käynyt. Mä en tiedä, saako tätä enää korjattua. Mua harmittaa oikein tän antennin puolesta. Miten mä saisin tän? Voisko tätä saada millään kuntoon? Se on poikki. Siis kyllähän se jollain liimalla voisi vittu saada kunnostettua. Pitäis vaan keksiä, että mihin tän laittaisi sit roikkumaan. Tää on ihan Zodiacin kuulkaas tällainen hyvä antenni. Tosi hyvä tällainen. Mulla on noit puhelimiikin tuolla. Kyllä mä varmaan tän vielä jotenkin voisin saada toimimaan. Ehkä. Mut miten se käytännössä? Toivikki olisi pitänyt viedä vittuun, mutta mulle ei riittänyt voimat saatana kaverin kanssa sitä kantaa. Tuoltakohan ne hiiret pääsee kulkee täältä mun tuulettimen kautta? Pitäisikö sitä tuuletinta pitää aina päällä, että... Mihinköhän mä tän nyt laittaisin? Olisiko se tuolla takana hyvä? Tuollahan se säilyy. Eikä tipu minnekään. Se on nimittäin sellainen Zodiacin käsipuhelimi. Olikohan mulla tässä jossain? Jossainhan mulla oli. Missäköhän ne perkele nyt menee? Mikäköhän mä oon ne laittanut? Ei kyllä tuolla kimaltaa. Gimmeltää! Tuolla takana näkyy tollanen puhelin. Se on sellaiselle antennille. Siinä on se kasetteja. Paljon. Joo. Oho. Jos sitä kahvia nyt sitten saisi. Rontti, otetaanko kahvia? Missä meidän kahvin mukin muuten? Rontti, sä oot kyllä hölmön asennossa siinä. Miten sä Rontti tolleen siinä oli? Häh? Sä oot ihan höhmän näköisesti olit siinä. Minkähän mä sen kupin on nyt laittanut? Voisko se nyt sit olla täällä? Tuollahan on kuppi. Siinä olisi nyt sitä kahvetta sitten, saatana. Mulla on varmaan vähän nyt unirytmit sekasin, kun mä heräsin viime yönäkin, saatana. Mä heräsin jotenkin tälleen yöllä ja... Sit mä köllöttelin vähän aikaa, oli hereillä ja... Sit mä vidin päivällä semmoset nokkaunet tuolla ja... Taas mä tulin sit tänne ja... Kun tästä on tullut vähän semmonen kahvihuone näköjään. Tykkää, jostain syystä tykkää niinku kahvit vetää täällä. Onko se tää sohva vai mikä vittu vetää puoleensa? Se on toi parvi oikeesti sellainen, että kun siitä heräät, niin siitä haluu vaan niinku päästä vittu sitten hyviin mukaviin olosuhteisiin. Ja sellainen mukava asento pitää saada ja tälleen. Tulisikohan sieltä telkkarista enää mitään? Kello on 1.50. Täytyy odota tutkia. Tää oli mun huomenta, hei kurkaas. Tää on vähän vituillaan tää rytmi, mut ei kai se niin tarkkaan.